close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. Kerään täältä omenoita. Mä aion tehdä omenahilloa. Ei tarvi olla nyt ihan priimoja, koska ne menee tosiaan hilloon. Mutta pitää katsoa kuitenkin, että ei ole ihan matoreikäisiä, kun niitäkin täällä tosiaan on. Moniakin missä on matoja, niin pitää katsoa, ettei ota sellaisia tuohon hilloon. Mehustamoonkin mä aion viedä omenoita jossain vaiheessa, mutta nyt mä ensin teen näistä, mitä nyt on maassa, niin hilloa. Sitten mä kerään niin kuin isomman kasan kerralla ja viedään niin kuin ihan sellaisissa isoissa laatikoissa, niin sinne mehustamoon, niin ne tekee sitten siitä mehua ja sitä pystyy sitten pakastamaan, niin se säilyy pidempään. Mutta nyt ajattelin ottaa hilloa varten. Ja ehkä voisi tehdä jonkun piirakankin. Puussa on kyllä paljon parempia omenoita, mutta mä yritän saada nämä maasta talteen ennen kuin nämä tänee maahan, niin nämä parhaimmat tästä. Meillä tuli flunssatila. Meillä on Albert ja Venla nyt flunssassa ja on tämmönen rauhallinen päivä, niin mä ajattelin, että mä nyt laitan näitä omenoita. Meillä on tullut tosi paljon, mutta tosi iso osa on huonoja. Mä en tiedä, johtuuko tästä kuivasta kesästä, mutta oli mustelmia ja oli matosia ja huonoja, mutta kyllä niitä hyviäkin oli. Niin mä ajattelin, että mä tekisin tänään niistä hilloa ja sit mä kokeilen tämmöstä, mitä mä en oo ennen tehnyt niin kuin ilmakuivauksella. Niin kuivattaisiin näitä omenarinkuloita. Niitä voi tehdä siis tämmöisessä hedelmäkuivurissa tai uunissa. Mutta uunissakin se kuivatusaika on 12 tuntia, että sulla on se uuni päällä. Niin ajattelin, että voisi säästää energiaa ja kokeilla kuivattaa ilmassa. Se voi niinku työntää narun tästä kolossiemenkodasta läpi. Tai sitten vaihtoehtoisesti ottaa sen koko siemenkodan sieltä pois. Ja sitten narulle kuivumaan. Tai sitten johonkin tuommoiseen rautalankaan, mutta mä kokeilen kyllä narua. Mä keräsin tässä yksi päivä talteen myös noita nokkosen siemeniä. Ja ne on nyt kuivunut, niin mä ajattelin, että mä voisin purkittaa myös ne samalla. Kun se on nyt, kun on niin kosteja ilma, niin mä mietin, että voisi laittaa takan päälle ihan vaan niin kuin, että ei tarvitsisi lämmön puolesta, mutta että saisi vähän niin kuin kuivempaa ilmaa tänne. Niin sitten se auttaisi ehkä näitäkin kuivumaan, että laittaisin tuohon takaviereen nämä hedelmäsiivut kuivumaan ja sitten takan päälle.
toi siemenkota on kauhean tiukka leikata, mutta mä ajattelin, että se on kalliimpi, kun siihen jää se siemenkota, niin sit mä en leikannut sitä sen takia tuolla pois. Musta se on tosi kaunis, kun se on noin. Mulla on täällä seassa myös vähän valkeakuulasta. Mitkä oli tippun ja mitkä oli hyviä, niin mä poimin nekin. Meillä on elokuva aina yhtä juhlaa, kun meillä on synttärit, on Albertin synttärit ja on Huukon synttärit ja on Denniksen synttärit. Ja sitten on mun isän syntymäpäivät ja sitten vielä mun siskon miehelläkin on elokuussa syntymäpäivät. Ja niin meillä on aika paljon syntymäpäiväjuhlia aina tuohon elokuuhun. Aikuiset harvemmin meillä enää juhliikaan. Mun pitää lajitella näitä sitten vähän eriotella tuossa, kun mä ripustan. Mutta siis niin, on ollut paljon juhlia nytte.